Moi! Hello! Tervetuloa katsomaan uutta videota. Tänään mulla on täällä erityisvieras. Haluatko esitellä itsesi? Moi, mä oon Jasmin. Jasmin.ngo TikTokissa. Kyllä. Ja koska me ollaan taas TikTok-aiheisen videon parissa, niin totta kai täällä pitää olla aito TikTokkaaja mun kanssa testailemassa. Eli tänään me tosiaan tehdään part 2 video, jolla testataan outoja TikTokin tuotteita. Ja mitä me äsken tuossa vähän katsottiin, niin nämä on kyllä osa ihan super outoja. Ja saa nähdä toimiiks nää. Ensimmäisenä tuotteena meillä on tällainen popcornin valmistaja, joka laitetaan mikroon. Tää on tämmöstä niin kuin silikoonia. Kyllä. Ja tän saa tälleen kasaan. Mutta mä olettaisin, että sitä pidetään näin auki. Sitten siihen laitetaan kansi. Ja tällä pitäisi siis saada valmistettua karkkipoppareita. Sitä varten meillä on näitä popcornin siemeniä ja karkkeja. Mua pelottaa vähän, että syttyykö tää palaa tuolla, mutta... Mä oon nähnyt jotain videoita. Katsotaan. Joo. Mä oon nähnyt myös feilejä. Niin. Voi olla, että... Jos näkyy kohta savua keittiöstä päin, niin... Lähettekää palokunta. Kokeillaan. No niin, sieltä lähtee meidän koekaniini. No niin. Oho. Paljon mä laitan tän verran. Oiskohan siinä? Joo. Ettei tuu liikaa. Sitten laitetaan näitä skitlessejä. Niissä videoissa, mitä mä näin, niin ne niinku värjäs ne popparit myös noitten värisiksi. Joten toivotaan, että me saadaan tommosia sateenkaaripoppareita. Olisiko siinä? Joo. Ja sit jos vielä sekoitetaan niitä vähän. Noin! Apua. Nyt alkaa pelottaa. Ja siellä ne nyt menee. Me laitettiin noin pari minsaa ajaksi ja sit pitäis kuulla, kun ne alkaa poksumaan. Toivon mukaan. Tuolla ne nyt poksuu. Ei ihan kauhean vakuuttavasti, mutta poksuu kumminkin. Kohta otetaan pois, ettei käy mitään vahinkoa. No niin, totuuden hetki. Hei, tää on ihan super magee. Ei ne kyllä värjääntynyt. No ei oikee. Mut vitsi, noi tuoksuu hyvältä. Mennäänkö maistaa? Mennään. Okei, mä oon nyt vähän pettynyt tähän ulkomuotoon, koska ne videot, mitä me nähtiin, niin niissä oli sellaisia ihania sateenkaaren värisiä. Mut toivotaan nyt edes, että toi maku olisi tullut niihin. On ne vähän maustuu. Joo. Ja hampasekin. Joo. Mut maistuu kyllä skitlessit lopussa. Siis maistuu, mut ei niin paljon kuin mä ajattelin, eikä tää myöskään värjääntynyt niin paljon kuin mä ajattelin. Mä annan tälle tuotteelle ehkä 3/5. Mä annan 2/5. En ehkä ostais, tai sit en mä tiedä, tehtiinkö me jotain väärin. Jos siellä on joku fiksumpi, joka on käyttänyt tätä tuotetta, niin kertokaa alas. Mut voihan tässä tehdä vaan näitä poppareita silleen ilman niin. Noita karkkeikin. Mm. Mut sit sä voit tehdä ne myös siitä popparin pussissa. Totta. Seuraavaksi meillä on tulossa aika omituinen kapistus, joka on lentävä herätyskello. What? Ja se mitä mä luulin on, että tää koko pömpeli siis lentää, mutta ilmeisesti tässä lentää vaan tää osa. Ja mä en oo siis vielä koittanut käyttää tätä, joten mä en tiedä yhtään miten tää toimii. Täällä on edessä ainakin 5 erilaista nappulaa ja sit tässä päällä on yksi. Me selvitetään miten tää toimii ja näytetään teille kohta. Mä en oikein oo nyt ihan varma, että miten tää pitäisi laittaa, mutta me tajuttiin, että tätä nappia painamalla se lähtee pyörimään. Sitten toi pyörii ihan hulluun vauhtiin. Mihin se meni? Oh my god! Tai se oli tässä. No en mä nyt tiedä, jos tommonen lentää tosta, niin ei mulla kyllä tuu sellainen olo, että mä lähden sen perään. Mä oon silleen, jaahas, ja käännen kylkeen. Tää on tosi pelottava. Tässä on ihan jäätävä ääni. Joo, 2/5. Mä annan tälle 0/5. Siis idea on hauska, mut eihän tässä ole mitään järkeä. Seuraavana testataan tätä, eli tää on tällainen harja, tai harja, mihin sä voit piilottaa rahaa, kun sä oot rannalla, tai sun arvotavarat, vai onko tää vaan pelkälle rahalle? Niin mä en tiedä kuinka iso se on se tila, että mahtuuko sinne avaimiin. Mutta tässä on niinku cashi tänne. Joo. Jemmattu,
En tiedä kuinka hyödyllinen tää on, koska ei nykyään kellään oo cashia, mutta testataan. Testataan. Siis ihan superhyvä idea kyllä, koska mä oon ainakin ihan paniikissa aina just kun on rannalla ja on kaiken maailman tavarat, niin et joku pölliin, niin jos lähtee uimaan. No niin, kato, täällä on tällainen kolo. Niin tänne voi. Kyllähän tänne nyt mahtuu jotain muutakin. No ei ihan ehkä avaimet mahu. No ehkä yksi avain. Niin. Mut tänne voi. Airpodit ilman kotelaa. Hei, mulla on rahaa. Mulla on seteli. Katsotaan. Kokeillaan. Hei, mulla on rahaa. No siis tää on kyllä aika pieni. Just kun pääsit sanomaan sitä, että kellään ei ole käteistä, niin itellä se oli. Oli? Joo. Mitähän käteisiä nää on? No ei vaan. Wow, no kyllä se tohon toimii. Ja sitten vaan korkki päällä. Korkki päällä ja... Ja siis se, mistä myös plussaa, toi toimii siis ihan oikeesti harjana myös. Toimii. Itse asiassa aika hyvä harja. Toi on siis tosi hyvä harja, mitä mä äsken katsoin. Ja sitten otetaan pois. Se sai sun rahat. Lähteekö pyöristämällä? Miten mä sain sen äsken? Oh. Magic touch. Joo, ja kyllä nää saa ihan helposti täältä pois. Hei, tämähän on ihan superkätevä. Siis jos se olisi pikkasen isompi, sille, että sinne mahtuisi just vaikka avaimet, tai sitten jos se olisi ollut sellainen neliskanttinen, että sinne mahtuu vaikka kortti. Niin, sellainen lättänä harja. Joo, mutta sillä jos sulla nyt sattuu olemaan käteistä, niin tämä on ehdoton piilo sulle rannalle messiin. Seuraavaksi tulee tuote, josta mä oon ehkä kaikista eniten innoissani. Tää on tällainen sulkija. Mä en tiedä, mikä sen virallinen nimi on, mutta tässä on joku tällainen taika kosketus, jolla saa esimerkiksi vaikka sipsipussit tai karkkipussit tai mitkä tahansa ruokapussit suljettua. Uudelleen suljettua. Uudelleen suljettua, eli kun sä oot avannut vaikka sipsipussin, niin sitten tällä vetämällä sun pitäisi saada se suljettua. Tässä on myös tämmönen magneettiosio ja sitten tällainen veitsi. Mä en tiedä, että mihin näitä tarvii, mutta testataan, että saaks täällä oikeasti pussin kiinni. Eli joo, laitat sen eli vaan tästäkö välistä. Vaan joo. Näin. Näin päin. Joo. Apua. Menikö se? Meni. Siis mitä? Eiku, onko se kuuma? Se kyllä haisee vähän tai tällaiselle suoneelle muoville. Mut eihän se oo kuuma. Mikä ihme se on? Ei tää oo kuuma. Niin. Mut siis se oikeesti toimii. Kokeilepa vetää sitä auki, lähteekö se helposti? Kyllä se lähti joo. Silleen, mutta oli se ihan kunnolla kiinni. Kokeillaanko sitä vielä johonkin toiseen? Joo. Joo. Hei, tää on oikeasti ihan paras juttu ikinä. Tää on tosi hyvä, koska mulla on kaikki mun auki olevat kaikki tämmöset kuivamuonajutut. Joo. Ihan sikin sokin mun. Mietit kaikki eväsleivät ja kaikki. Maustepussit ja tämmöset. Joo. Aika hyvä. Hei, ihan superhyvä. Mä annan tolle 5/5, suosittelen ostamaan. Mä annan 6/5. Sitten seuraavana on vuorossa tällaiset aivan mahtavat Star Wars syömäpuikot. Siis noi on niin makeet. Näissä on tällaiset nappulat tuolla ja... Aaaa! Wow. Näin syttyy valo. Siis... Näin voi sotia. Kyllä. Siis... Kun odotellaan ruokaa. No on siis ehdottomasti oikeasti kuuleimmat syömäpuikot, joita mä oon ikinä nähnyt. Miten? Ja niitä pystyy tilaamaan vielä eri väreissä. Niin, tässä on hauska, jos tässä olisi tai vaihtunut niin. Väri, tai olisi voinut sitä säätää. Nyt katsotaan, pystyykö näillä syömään. Siis ne on aika isot, tai sille hankalat käyttää. Mut hei, sopii tällaiselle. Joo. Hei, kommentoikaa alas, että osaatteko te syödä noilla puikoilla? Mä syön aina sushi-puikoilla. Mmm, hyvin toimii ainakin näihin poppareihin. Siis ne toimii. No totta kai. No ei sitä kuule tiedä. Mä oon puoliksi aasialainen, sen takia mä saan. Niin. Ihan mitä vaan. Wow. Toimii. Just kun päästiin sanomasta. Tää meni rikki. Tää ei niinku enää... Eikö nyt? Mikä siinä oli? Se on vähän jumissa. Seuraavana meillä on tällainen outo LED-lamppu, jonka voi yhdistää puhelimeen tai mihin tahansa, missä on tällainen pää. Ja sitten siitä saa tollaset diskovalot käyttöön. Toi olisi muuten autossakin makee. Katoo! Joo, niin se hieno. Toimii. Käydään testaamassa tätä vielä jossain pimeässä, vaikka vessassa. Joo. Wow. Ihan sikamakee. Miten sä saat niitä valoja tolleen vaihdettua? Tää vaihtaa niitä tästä. Oikeesti? Joo. Siis vitsi, tossa tulee kirkas ja hyvä valo. Niin tulee. Aika makee. Siis tää on ihan sikahieno. Tää on mun lemppari. Mä sanoisin, että tää on mun lemppari näistä.
Hyi, kato, tässä näkyy kaikki noin mun peilin likasuudet. Mä en tiedä, että me kuvataan tänään vessassa. Hei, toi on mun lemppari näistä myös. Se on kyllä ehkä myöskin noista turhin, mutta... Ihan sika hyvä. Woohoo! Viimeisimpänä ja ehkä oudoimpana tuotteena me on tällainen puhelimen ja muiden tavaroiden sterilisoija. Eli varsinkin näin pandemian aikaan, kun on pöpöjä liikkeellä, niin tänne tosiaan sisälle isketään tavaroita. Ja sitten täältä laitetaan tämmönen puhdistus päälle ja sen pitäisi sitten sterilisoida kaikki pöpöt niistä pois. Mä en kyllä usko tähän ollenkaan, mutta... Mikä siellä on se, mikä sterilisoi sitä? No jaa, siis jotkut tollaset valot. Okei. Okay. Siis mä luulin, että siellä on jotain niinku desiä. Niin. Mut ei, siis se on tommonen valo. Valo. Ja käydään iskemässä se seinään ja katsotaan, että mitä noille aurinkolasille tapahtuu. Puhelimiin me ei uskalleta tänne laittaa, koska... Ei. Ei. Okei, okay, eli ekaks laitetaan tuote sinne sisälle. Täällä on nyt Reginan aurinkolasit testissä. Ja sitten painetaan jompaa kumpaa nappulaa. Sitten siinä pitäisi lukea se prosentti. Että milloin se on puhdistunut. Mikä tää toinen on? Ei mitään hajua. Ehkä vois lukea ohjeet ennen kuin alkaa. Miltä se näyttää, kun se on auki? Onko siellä jotkut valot? Oh. Siis mitä? Tää no, nyt on... Tää on kyllä hölynpöly. Siis eihän toi voi toimii. Tapahtuuko siinä mitään? En mä näe. Ja sit kuuluu edes ääntä. Tää siis kun kerran painaa siitä, niin se menee niinku... sinne 100%, nyt se ei mene näköjään sinnekään. Näin. Joo. Ja sit se pysyy vaan tossa 25. Mitään ääniä ei kuulu, mitään ei tapahdu. Musta tuntuu, että tää ei toimi. 0/5. Kyllä. Romu! Huhhuh, mulla tuli ihan sika kuuma. Oli kyllä rankkaa tämä. Jep, rankkaa tupetusta. Mutta mikä oli sun lemppari näistä tuotteista? No tää valopallo. No, sanotaanko nyt vaikka näin, että se ei ollut ehkä kaikista hyödyllisin. Kyllä se oli munkin lemppari, mutta hyödyllisin oli ehdottomasti se pussin sulkija. Joo, se oli hyödyllisin. Ja tää. Joo. Mikä olisi mun mielestä kaikista typerin näistä? No se UV, mikä liee. Joo. Desinfiointilaite. Siis jos se olisi toiminut, niin sehän olisi... Voihan olla, että se toimii, mutta mä ei tiedetä. Niin. Tai niin kuin, että ei siinä näe mitään. Mitähän muuta meillä oli? Sitten meillä oli se poppari-juttu, meillä oli nää syömätikut. Aa, no se oli syömätikut kerran, kun mä tykkään kaikista, missä on valoa. Joo, hei ihan superkiva. Hei, jos te tykkäsitte tästä videosta, laittakaa peukut pystyyn, jos se saadaan 5000 peukkua pystyyn, niin me voidaan tehdä lisää näitä TikTokin oudot tuotteet testissä videoita. Näitä on aina superkiva tehdä. Kiitos, että tulit mukaan tänne kuvailemaan. Kiitos, kun pyysit. Mä laitan myös meidän kummankin TikTokit tonne alas, niin käykää ottamassa haltuun, jos ette ole vielä ottaneet. Yeah. Yes, me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi! Moi. Bye. Bye.